Hyvää iltaa, päivää ja huomenta kaikille, ketkä olette päässeet kuuntelemaan. Meikäläinen on Patrick. Ja mä oon Simo. Ja me ollaan Kauheat miehet. Ensimmäisenä ihan tosiaan niin kuin sanoin, tervetuloa. Tämä on meidän kanavan avaus. Ja olisi vähän tarkoitus selittää, että mikä on kanavan idea. Joo, en tiedä ollaanko me kauhean hyvin itsekään perille tästä, mutta meillä on kyllä, me ollaan suunniteltu tätä ja kyllä meillä on semmoinen suht hyvä yleiskuva tästä, että mitä tää tulee olemaan. Joo, todellakin. Ihan ensinnäkin tosiaan kanavalla tulee pääomaisesti olemaan podcasteja. Ja tyyli on se, että puhutaan esimerkiksi uutisista, nykyisistä tapahtumista ja näin päin pois. Sen mukaan mennään. Se on oikeastaan se meidän idea tässä hommassa. Joo, ja meillä on vähän silleen, että me ei välttämättä puhuta just niistä uutisista, mitkä on lööpeissä tällä hetkellä isoimpana, vaan meillä on, niin sanotusti meillä ei ole uutiskynnystä. Eli me puhutaan vaan siitä, mikä on meille kiinnostava. Juurikin näin. Ja tosiaan juttu on se, että tarkoitus olisi tehdä näitä meidän podcasteja joka toinen viikko. Se on näin aluksi tämä meidän suunnitelma. Yritetään jatkossa tehdä useamminkin, mutta tällä hetkellä ei ole mahdollisuutta tehdä kuin joka toinen viikko. Joo, tämä produktioaikataulu on vähän semmoinen, että mulla on kuitenkin päivätyö, joka syö aika paljon mun ajasta ja mä teen pitkää päivää usein ja sit mulla on aika paljon muutakin tässä kaikkea, niin mulla on sitten, että tää menee kokonaan niinku vapaa-ajalla silleen, että kun mä oon tässä se osapuoli, joka tän käytännössä editoi ja joka tekee kaiken. Sori. Kaiken silleen teknisen. Tässä sä saat hieroa palleja siellä ja päivittää Facebook-sivuja. Joo, no se on enemmän tai vähemmän oikein. Patulla on omat rajoitteensa tuossa teknisessä tietämyydessä, ja en mäkään mikään asiantuntija väitä olevani, mutta konsensus on se, että mä teen nää homman, niin mulla menee oma aikani. Joo, näin. näinpä näin. Alright, eli päivän eka story löytyy tällä kertaa Aamulehdestä. Otsikkona on poikajoukko varasti nopeusnäyttötaulun tienvarresta. Eli Ylöjärvellä Pirkanmaalla on varastettu tienvarresta keskellä yötä nopeusnäyttötauluja. Poliisi on saanut ilmoituksen 2 henkilöautosta, jotka on pysähtynyt siihen tielle ja irrottanut sen taulun. Ja sitten se oli myöhemmin saatu kiinni kyseiset henkilöt ja taulu löytynyt toisen auton takapenkiltä. Ja tässä syytetään hetken mielijohdetta niin kuin motiivina. Mä en jotenkin oikein usko tuohon. Mun mielestä, tai siis kyllä nyt joku alitajuinen motiivi tai joku, ainahan siihen pitää olla jonkunnäköinen motiivi tollaiseen rikokseen. On, siis... Tai mitä ne kelas tehdä tuolla taululla? Se on erittäin hyvä kysymys. Siis ensinnäkin tässä uutisessa sanotaan, tässä ei kerrota jätkeen ikää, mutta kuten tarkkakorvaset kuuli, niin tuossa sanotaan, että toisen auton takapenkillä, eli ne on, vähintään yksi niistä, on täysikäinen ja ajokortillinen. Eli ne ei ole mitään 14-13-vuotiaita. Niin, ja siis, niin se, että sekään nyt ei ole selvää, että onko nämä jotain sitten 15-vuotiaita mopoautolla liikkuvia lätkäpelaajia, jotka on vetänyt vähän turhaan paljon energiajuomia ja lähtenyt sitten, ottanut nopeusnäyttötaulun mukaan tienkyljestä, että saadaan vähän kellotettua ja paljon se mopoauto kulkee kuin tankissa. No niin, sepä se sitten. Fobbat perässä mennään täysiä alamäkeen sitä 35, kun joku työntää. Joo. Ja näin päin pois. En tiedä, mä en näe tossa minkään sortista järkeä. Tosiaan niin kuin sanoit, niin minkä takia? Et siis niin kuin nopeusnäyttötaulu, okei. Silloin, miten se edes, nyt jos mä ymmärsin oikein, niin nopeusnäyttötaulu on siis se, kun sä ajat nyt jollain tiellä. Ja siinä tien sivussa on se semmonen pieni kyltti, missä lukee eri väreillä, riippuen sun nopeudesta. Että jos sen sanotaan, että se nopeus on nyt vaikka 50 sillä tiellä, niin se tarkoittaa sitä, että jos sä menet 50 tai alle, niin se pysyy vihreänä. Mutta jos sä menet sanotaan 65, niin se muuttuu punaiseksi se numero. Niin. Ja joka tarkoittaa, että joo, sun pitää hidastaa ja näin. Eli se on semmonen. Joo, mutta siis sekin on, mä en tiedä sitten, onko tämä, millainen malli tämä on, mutta siis se, että jos ne on ottanut sen pelkän taulun siitä, eikä sitä sensoria itsessään, joka saattaa olla eri paikassa, mä en tiedä, miten ne menee, onko ne siinä samassa. Mutta mitä sä teet sillä taululla? Onhan tämä nyt ihan siisti seinäkoriste,
ehkä, mutta niinku, jossain vaiheessa ehkä kannattaisi ruveta vähän punnitsemaan sitä, että onko se niinku, hyöty, mitä sä saat siitä rikoksesta, niin onko se isompi kuin se riski, mitä siinä on. Että kuitenkin aika helppo varmaan saada kiinni tollaset. No joo, kieltämättä niin kuin tässä uutisessa lukikin, niin no, tässä lukee näin, että poliisi sai tekijät kiinni Jauhotieltä. Tämä kyseinen paikka nyt ei mulle sano mitään, mutta ehkä tämä... Tämä on Ylöjärvellä tapahtunut, me ei ole sieltä päin kotoisin, niin musta tuntuu, että mun pitää soittaa Eppu-normaalin pojille, jos ne osais selventää vähän näitä sijainteja mulle. Tai sitten toinen vaihtoehto on vaan käyttää Google Mapsia, mutta mä en alennut sellaisen. Mehän luonnollisesti mennään tuolla Apple Mapsilla. Ehkä ei olla Jordanissa vielä. Niin, tää on varmaan jossain keskellä jokea, jos me luotetaan Apple Mapsiin. Joo. Tässä vaan viimeiseksi lukee. Pojat itse pitivät tekoa lapsellisena temppuna ja katuivat tekoaan. No, hieno homma, mutta kyllä tosta mun mielestä voisi silti tulla jonkun sorttinen rangaistus. Ihan vaan niinku päätä aukoakseni, sanoisin näin. Joo, siis mun mielestä tässä pitää ottaa käyttöön sellaiset niin kuin epäkonventionaaliset rangaistusmetodit. Kielletään pojilta ES-juominen vaikka muutamaksi kuukaudeksi. Kyllä ne oppii. No mut Räsänen ehtii sen kieltää kohta muutenkin. Joo, no se on varmaan todennäköistä. Ja tästä päästiinkin rikoshengessä toiseen storyin, joka on sekin Aamulehdessä tämmönen otsikko, kun olutvaras riehui kaupassa ja pahoinpiteli myyjää. Elikkä poliisi on saanut lauantai-iltana ilmoituksen aggressiivisesti käyttäytyvästä miehestä Helsingissä ja yrittänyt varastaa lavan kaljaa Eli-aukion Alepasta ja ylittäen kassalinjan maksamatta. Elikkä juoksukaljaa. Näin kauniisti sanottuna. Vartija oli saanut kiinni ja vienyt takahuoneeseen myyjän kanssa, ja sitten se oli ruvennut siellä riehumaan, heittelee tavaroita, sylkenyt myyjää päin, potkassut. Ei siis myyjä ei alkanut riehumaan. Kyseessä oli siis rikollinen itse, tai siis suspektirikollinen. Tämä kyseinen herrasmies oli ruvennut heittelee tavaroita siellä ja sylkenyt myyjää päin ja potkassut sitä reiteen ja heittänyt olutlavaa myyjää päin. Jotain rajaa kenties. Vartija ja myyjä oli saanut miehen käsirautoihin ja huomio, miehen näpestämät tuotteet saatiin myyntikuntoisina takaisin. Eli siis, mitä tässä nyt saatiin pois, niin onnellinen loppu, kaljat ei vaurioittunut. Mutta siis heittikö se sen lavan sitä niin kuin myyjää päin? Kyllä, näin mä ymmärsin tästä. Hän heitti myös olutlavan myyjää päin. Tämä on aika selvä. Joo, eli joku nyt saa sitten ne iskee sen takaisin ja räkkiin. Ja joku nappaa sen, otanpa tästä lavan kaljaa. Niin joku pääsee himaan, patam! Se jysähtää se koko perkeleen kaljapurkki siinä sen naaman edessä. Jos on heittänyt sen, niin sehän on levinnyt sinne maahan ja on heilunut ja kolistunut ja kaikkea. Ei. Minkä takia se piti laittaa? Mä ymmärrän, että niinku... Ei, kun se on vaan se, että se on saanut huonoja vaikutteita se tölkki. Siihen on infuusioitunut väkivaltaa siitä tilanteesta. No sekin. Sitten se väkivalta pääsee ulos sieltä tölkistä, kun sä avaat sen. Niin, sitä mä mietin tässä, että heittänyt olutlavan myyjää päin ja olutlava on ollut myyntikuntoinen kuitenkin loppujen lopuksi, niin onko se myyjä ollut myyntikuntoinen? Onko se myyjä siinä kunnossa, että se pystyy myymään sen olutlavan? Tähän olisi tarvittu nyt kuvia mun mielestä. Mä olisin halunnut, että nämä olisi niinku hyvä uutinen, jos tässä olisi ollut kunnon kuvat. Mutta sitä mä tässä mietin, että jos se olisi mennyt rikki, se lava, että se olisi levinnyt sinne, niin, tai osa niistä, niin sitten ne loput olisi voinut myydä silleen, että heittää se alelaari ja lätkäsee lapun päälle, että pakkaus on ollut vauhdikkaassa kontaktissa myyjän naaman kanssa. Mikäs siinä? Kapitalismi toimii. Joo. Tää on 26-vuotias mies. Mitä me voidaan päätellä tästä syytetystä? Ei nyt sanota, että rikollisesta, mutta syytetystä. Ensinnäkin se, että jos tämä ihminen on 26-vuotias, niin, ja siis ottaen huomioon, että hän nyt jostain syystä on aikonut pölliä muun muassa sitten kaljaa, niin oletus on, että hänelle ei ole kauheasti rahaa, mikä taas nykyyhteiskunnassa tarkoittaa sitä, että se on luultavasti työtön. Niin minkä takia mä en vaan ymmärrä tätä. Siis okei, juoksukaljat on niin vanha juttu, kun niin kauan kun on ollut kauppoja, niin on ollut juoksukaljoja. Joo. Siis tää on niin kuin päivittäinen perinne jokaisessa sivassa ympäri maan. Näinkin voisi sanoa. Eikä välttämättä sivassa, mä oon itse asiassa henkilökohtaisesti todistanut vierestä, kun Lidlistä koitetaan ottaa juoksukaljat. Eikä ollut edes hyvää kaljaa, vaan
Vaan se oli ihan sitä siis... Niin, no eihän siellä siis, siellähän ainahan noin juoksukalja, ne ottaa vaan niin kuin sitä, mikä on silleen sopivasti hollilla, mikä on ehkä helpointa kuljettaa. Eihän ne kattele sitä, kunhan ne saa jotain kaljaa. Mutta se, että niin kuin, jos olisi päässyt karkuun vielä, niin siitähän niin kuin, silleen CSI-tyyliin piirretään semmoinen niin kuin naamakuva siitä, että todistajien lausuntojen mukaan, että miltä epäilty näyttää ja miten sitä on kuvailtu, ja tällainen se on suurin piirtein, että jos näette tämän, niin soittakaa vihjeitä poliisille. Sitten se on aika varma, että se on vaan ollut niinku semmoinen lusmun näköinen jätkä, jolla on semmoiset oikein sisäänpäin kääntyneet posket, sellaiset piriposket ja semmoiset ulkonevat poskipäät ja pirikiikarit naamalla ja liekkipipo päässä ja väkivaltaverkkarit jalassa. No sepä itsessään, sehän se... Voin vaan kuvitella, ei voi muuta sanoa. Kyllä on mennyt, niinku kaljahankinta on mennyt mielenkiintoiseksi nykyään. Joo, kyllä se niinku, sitä on helpompikin tapa. Ja sitä mä itse mietin, että lainatakseni tätä artikkelia, miehen käytös oli vielä poliisin tullessa paikalle aggressiivista ja arvaamatonta. Siis kuka nyt herramme vuonna 2015, kuka rupeaa pistää poliisille kampoihin? Ne on kuitenkin, se mitä mä oon nähnyt, ne on aika isoja jätkiä. Niin, ja vaikka ei olisikaan, niin kyllähän niillä on niinku kättä pidempää ihan reilusti. No joo, mutta ei sekään, mutta niinku, kun olen nähnyt poliiseja, oli se sitten jossain rengasratsiassa tai puhallutusratsiassa tai muuten vaan, niin mun kokemuksen mukaan ne on aika isoja kundeja. Ja siis mä oon aika iso, mä oon 183 pitkä, niin ei mulla tulisi mieleenkään ruveta niinku sinisen miekan motellin poikien kanssa rupea painimaan. Koska ensinnäkin, niitä tulee aina 2. Niin. Niin sä oot jo heti niinku siinä alakynnessä. Ja toiseksi, se ei voi päättyä hyvin. Niin, ja kun kyseessä on kuitenkin ammattilaisia, jotka tekee tätä päivittäin ja joilla on koulutus siihen, ja jotka niinku osaa oikeasti painia siellä. Ja siis nämä on vielä poliiseja silleen, että niinku, yleensä semmoinen semiskroden järkkärikin saa jonkun tällaisen juoksukaljan hakea aika hyvin nippuun, mutta näillä on vielä niinku... Nämä on vielä astetta ylöspäin siitä, nämä poliisit. En mä tiedä, tämä on vaan siis jotenkin, että jotain on nupissa vikaa, mistä syytetään vaikka huonoa lapsuutta ja vanhempia alkoholismia tai jotain, mutta kaiken näköisiä syihin tällaisia on, mutta se on niin kuin kyseessä on ilmiselvästi henkilö, jolla ei ole minkäännäköistä kunnioitusta auktoriteetteihin, mikä on tiettyyn pisteeseen asti ihan ok, mutta sitten niin kuin jos ruvetaan tälleen riehumaan, niin sit pitäisi vähän katsoa peiliin. Joo. Mä en vaan ymmärrä, mä en ole koskaan ymmärtänyt en teininä, enkä näin aikuisena, sitä, että ruvetaan poliisille pokkuroimaan, koska se ei sit tuu mitään muuta kuin paskaa omaan niskaan. Ei siis millään muodolla. Oli se sit ihan sama, oot sä mopolla pelleilemässä jossain, tai ootko sä aikuisena baarissa pelleilemässä, tai mitä nyt ikinä. Mut niinku se, että sä rupeat poliisien kanssa tappeleen, niin eihän siitä nyt niinku siis ihan maalaisjärjellä. Ei siitä tuu mitään hyvää. Et hei, nyt sinä joka tässä artikkelissa olet, jos kuuntelet, ihan tämmönen pikkuvinkki. Älä tappele niiden poliisien kanssa. Tulee sanomista. Tämä seuraava segmentti on nimeltään Viikon mäntti, ja vaikka me ei olla viikoittainen podcasti ainakaan tässä vaiheessa vielä, niin Viikon mäntti kuulosti paremmalta kuin joka toisen viikon mäntti tai jotain vastaavaa. Mutta tämän viikon mäntti on Tauski. Tauski Peltonen, kaikkien suomalaisten rakastama viihdetaiteilija ja artisti. Ja no, kuka ei tietäisi Tauskia? Ja Tauski on viettänyt viime aikoina, tässä viimeisen sanotaan 3 vuoden aikana ehkä, niin viettänyt enemmän aikaa Lööppien sivuilla keltaisessa lehdistössä, hyvin paljon enemmän aikaa kuin Matti Nykänen, joka oli tässä 2000-luvun alussa se kova nimi. Ilmeisesti kai Meriläinen kyllästyi Mattiin tai jotain, mutta sitä ei ole nyt hetkeen näkynyt taas niinkään paljon. Tai sitten se on oikeasti rauhoittunut, mitä epäilen kuitenkin. Mutta niin, asiasta kukkaruukkuu. Tauski. Hieno mies. Tauno Peltonen. Oikein. Jättänyt tulematta keikalle Peräseinäjoella. Ja Peräseinäjoella. Jos mulla olisi keikka Peräseinäjoella, niin en mäkään välttämättä menisi. Ja siis, ja kun tässä on vielä... No mut rahaa sekin on. Ideana on se, että
Tauski on itse niin kuin silloin peruuntunut vissiin joku edellinen keikka, tai siis silloin peruuntunut keikka, joka sille piti olla juhannuksena, ja se oli sitten ottanut itse yhteyttä tähän kyseiseen kapakkaan, ja ne oli sitten suostunut sainaamaan sen sinne illalle, ja baarin omistaja oli käyttänyt vielä rahaa niin kuin lehti-ilmoitukseen ja kaikkea, ja oli tullut ilmeisesti, täällä sanotaan, lehtiuutisessa sanotaan, että tämä on siis Iltalehdestä tämä uutinen, ilmeisesti Ilta-Sanomat on tästä reportoinut ensin, mutta Iltalehdestä kuitenkin tämä uutinen, mitä me tässä katsellaan, niin baarin omistaja kertoo lehdelle täyden baarin odottaneen kuumeisesti idoliaan turhaan. Mua vähän ihmetyttää, että vuonna 2015 voiko Tauski olla jonkun idoli. Okei, Sinä vain se oli ihan silleen ekat 3 kuuntelukertaa, se oli ihan menevä biisi. Mutta siitäkin on jo parikymmentä vuotta, kun se on julkaistu. Ja Patu just oksensi suuhunsa vähän. No vähän. Ilmeisesti mä nyt on aika yksin tämän mielipiteeni kanssa, että se saattaa olla ekoilla kuuntelukerralla kuuntelukelpoinen biisi. Mutta siis tää skeida, mitä se julkaisi Janne Hurmeen kanssa, niin joo, siitä ei edes puhuta. Mutta kuitenkin laulaja ei ole vastannut puheluihin eikä mitään, eikä Iltalehti ole tavoittanut Tauskia kommentoimaan tätä. Se, mitä mä nyt tästä vedän, niin että Tauskilla on ollut paljon parempaa tekemistä. Että se on vetänyt 3 vartin kossupullo siihen ja jatkanut sitä tinttaamista, ja sit se ei se olisi muistanut varmaan, että se on ollut joku keikka. Se on käynyt hakkaamassa pari naista jossain, ja se on ollut sillä taputeltu se ilta, ja sitten se on ollut 3-4 aikaa jossain. En tiedä, onko se ollut sitten Peräsoinnejoella tai jossain, jos siellä on toinen baari, niin siellä räyhäämässä tai Snägärin pihassa tappelemassa tai jotain. Kai se on jotain tekemistä keksinyt. Mitä sä nyt niin saat irti tästä uutisesta? En mä tiedä, mulla jää niin kaikista eniten mulla jää tähän se toi loppuveto tossa. Että pohjalainen yleisö otti kuitenkin keikan peruuntumisen yllättävän maltillisesti, ja tunnelma baarissa säilyi säysäänä. No, joo, fair enough, hyvä juttu. Hän voisi vaikka soittaa ja pyytää anteeksi, sanoo tää baarin omistaja. Ja mun täytyy seurata, mä pistän tän kirjamerkkeihin, ja mä seuraan tätä, että pyytääkö Tauski koskaan tätä anteeksi. Mä haluan nähdä tän. En tiedä, saa nyt nähdä, mitä tästä sit tulee. Tämäkin on sen koko luokan juttu, että tämä nyt ei ole semmoinen, että tästä tulisi mikään iso kohu välttämättä, että tämä lakastaa matoalle jossain vaiheessa, kun porukka unohtaa, mutta musta tuntuu, että Tauskille ei ole kyllä tämän jälkeen oikein mitään asiaa Peräseinäjoelle, koska sit kun saa oikein pohjalaiset tuloon, niin siellä rupeaa läski tummumaan siinä vaiheessa, kun Tauski saapuu paikalle. Siellä tulee puukosta hyvin nopea. Siellä on paikalliset hää- ja hautajaismenot pääsee vauhtiinsa, ja siellä tulee puukosta vähän suuntaan ja toiseen. Joo, kyllä. Mä en nyt tiedä sitten, voi Tauski, missä olet? Ota yhteyttä, jos kuuntelet tätä podcastia. Haluttais sun mielipide tästä asiasta. Tää nyt oli aika törkeästi tehty. Kuitenkin suhun on käytetty taas jälleen kerran rahaa, suhun on käytetty aikaa, ihmiset on halunnut nähdä sua, mut no niin. Edes Iltalehti ei saanut sua kiinni, joten missä olet? Joo, ja siis Tauskilla on historiaa tässä turpaan saamisessa, koska se on just tossa, mitä tää on helmikuulta tää juttu, toinen juttu Iltalehdestä, missä Tauski on saanut, se on hakattu sairaalakuntoon Jämsänkoskella. Porukka ei oikein tykännyt ilmeisesti keikasta. Siis se on ollut kuitenkin tupa täynnä ja hyvä meininki ollut, ja sitten se on jossain vaiheessa 3. 4. biisin kohdalla, niin porukka on ruvennut saamaan tarpeeksi, ja ilmeisesti ne on siinä vaiheessa tuolla Jämsänkosken suunnalla, niin siinä vaiheessa paikallinen yleisö on tajunnut, että ne on tullut Tauskin keikalle, että se ei ollut mikään niin kuin varten otettava artisti, se oli Tauski. Ja siinä vaiheessa on ruvennut vituttaa, ja sitten on ruvennut nyrkit heilumaan. Täällä on siellä toi niskatuki päällä tässä kuvassa, mikä tässä jutussa on, ja parastahan tässä on mun mielestä se, että tämä kuva on Tauskin itsensä Iltalehdelle lähettämä. Eipä siitä varmaan sen enempää tähän hätään. Joo, siis tietysti tunnetaan, tai ollaan hengessä mukana siinä mielessä, että tietysti aina perseestä, kun joku käy päälle. Väkivalta ei ole koskaan jees, mutta ei kuitenkaan ihan hirveästi säälitä, sanotaan näin. Jos me nyt tosi kiltti on. Joo, loppukaneettina. Tauski ansaitsee kyllä paikkansa tämän viikon mänttinä. Joo, kyllä pienet sille.
tämä viimeinen aihe, mistä mä halusin keskustella, on tämmönen Iltalehden sivulta jälleen osiosta Rakkaus ja seksi. Ja otsikko menee näin. Kysy nämä ennen kuin hyppäätte sänkyyn. No, on tiettyjä asioita, jotka on hyvä tietää partneristaan, kun on alkamassa harrastamassa seksiä. Mut täällä on yksi, mikä vähän mun mielestä nyt ei ihan välttämättä kuulunut tähän. Mä selitän kohta, miksi tää ei mun mielestä kuulu tähän, mutta mä luen ensin teille kaikki nämä pointit, nämä niin sanotut kysymykset, mitä pitäisi kysyä Iltalehden mukaan. 1. Oletko käynyt sukupuolitautitesteissä? 2. Oletko naimisissa? 3. Pidätkö työstäsi? 4. Oletko väleissä eksäsi kanssa? 5. Mitä itse odotan? Kuulostiks mikään noista vähän silleen, että sä ei nyt ihan kuulu tähän? Niin, mä rupesin miettimään vähän samaa tässä, kun mä tän ekaa kertaa näin, että miten tää nyt liittyy yhtään niin kuin millä tavalla mihinkään. Se nyt selvennetään vähän tuossa alatekstissä, mutta on silti mun mielestä aika järjetön kysymys. Joo, ja tää kohta, mistä mä puhun, on kohta 3. Pidätkö työstäsi? Tää niin sanottu tarkennus, tää alateksti, mikä tässä on, lukee seuraavasti. Ota selvää, mitä toinen tekee työkseen. Nauttiiko hän siitä? Millainen hänen tyypillinen työpäivänsä on? Pitääkö hän työtovereistaan? Kaikkea ei tarvitse tentata putkeen, mutta kysymykset kannattaa ujuttaa keskustelun lomaan. 4-5 kysymystä samasta aihepiiristä auttaa selvittämään, onko toinen valehtelija. Näin väittää entinen CIA-agentti B.D. Foley. Ja sitten on Foleylta lainaus. CIA:ssa me yritämme keksiä peitetarinan, joka kestää 3 kysymystä, hän sanoo. 3 kysymyksen jälkeen peitetarinaa on vaikea pitää yllä, ja silloin me yritämme ohjata keskustelua toiseen suuntaan. Ja siihen loppuu lainaus. Jos toinen valehtelee työstään, hän voi helposti valehdella muustakin. No pointit nyt on teoriassa, niin kuin mä sanoin, ihan valideja. Mut tässä on nyt se ongelma, että kun... jotkut ihmiset on tietysti puhuu työstään hyvin mielellään. Yleensä tämmöiset ihmiset oletusarvoisesti nauttii työstään. Mut sitten on taas ihmisiä, joille työt on vaan silleen... ei välttämättä jaksa kiinnostaa niin paljon puhua vapaa-aikana. Niin, onks tää nyt välttämättä ihan... Mitä sä oot mieltä? Kun mun mielestä tässä nyt joku vähän haiskahtaa. No siis mä nyt mietin enemmänkin sitä tässä, että tää on kuitenkin niinku tämmönen lista, että asioita mitä pitäisi kysyä. Siis toi käy otsikostakin niinku... Otsikko on imperatiivissa, että kysy nämä ennen kuin hyppäätte sänkyyn. Niin, tämä on nyt silleen, että pidätkö työstäsi on kysymys, joka sun pitää kysyä siltä sitten ennen aktia. Niin mä nyt rupesin vähän miettimään, että kuitenkin tässä on se pointti on siinä, että selvitetään, että valehteleeko se toinen. Mm-hmm. Niin, onko tämä nyt sitten niinku jotenkin välttämätöntä, että sen pitää liittyä tähän työhön tai jotain. Mä en nyt välttämättä käsitä, että onko tämä niinku semmoinen yleismaallinen kysymys, että tämä pätee kaikkiin tämmöinen, että pidätkö työstäsi. Ja siis jotkut on oikeasti parempia valehtelijoita kuin toiset. Ja sitten, että kaikille välttämättä sen ei, että tietenkin en mä tiedä, onko tämä sitten niinku suunnattu sellaisille ihmisille, jotka on niinku, yrittää saada siitä jotain pidempiaikaista suhdetta jotain vähän vakavampaa, mutta toisaalta sitten, että luulisin, että on vähän muitakin keinoja selvittää se, että valehteleeko se ja millainen ihminen on kyseessä, jos se kauheasti niin kuin, sillä on joku suunniteltu peitetarina, että mitä se tekee töikseen ja tolleen. En mä tiedä, kuinka paljon tällaisia on sitten liikkeellä. Joo, se mulla tässä niin kuin haiskahti eniten tässä jutussa. Ensinnäkin se, että tämmöisestä asiasta on pitänyt haastatella jotain entistä CIA-agenttia, mikä nyt ei välttämättä ole se relevantein lähde tällaisessa keskustelussa. Mutta se just, että kenellä on niin hyvä peitetarina, että okei, sä ajattelee, että nyt mä pääsen harrastaa seksiin, niin nyt mä oon ajatellut valmiiksi tämmöisen puolituntisen elämäntarinan tähän, että mä varmasti pääsen harrastamaan sitä seksiä. Siis ei, siinä ei vaan ole yksinkertaisesti mitään järkeä. Niin, no siis jotkut ihmiset on vaan sellaisia, että mitä ne ei tekisi tussun tähden. Että... niin, no helpomminkin saa, sanotaan näin, jos ei muuta niin rahalla. Kyllä tämä on nähty, tässä vaiheessa on nähty niin kuin ihan kunnioitettava määrä vaivaa, että mun mielestä siinä vaiheessa se on jo melkein palkittava seksillä semmoinen, että jos on nähty noin paljon vaivaa tuollaiseen peitetarinaan ja tuollaiseen. Mm-hmm. Jos on niin kuin langennut tähän ansaan, niin
vähän semmoinen, että siinä vaiheessa, että I'm not even mad pitää jo vähän kunnioittaa. Mm-hmm. Jopas on huolella tehty peitetarina. Kyllä. Ja siinä alkaa olla meidän aika tällä kertaa. Erittäin paljon kiitoksia kaikille kuuntelijoille. Muistakaa tykätä meidän Facebook-sivusta. facebook.com/kauheat miehet. Linkki on alhaalla tässä YouTube-boksissa. Mikä se nyt nimeltään onkaan, mä en edelleenkään sitä tiedä. Mutta kiitoksia mun puolestani. Ja kiitoksia myös mun puolestani. Ja ei muuta kuin ensi kertaan. Morjens. Moikka! Toi kuulosti joltain ihan multa, mutta okei. No just niin, se leikataan ulos.